Pyörätuolissa istuva miljonääri ei koskaan hymyillyt ennen kuin palkkasi kotiapulaisen, joka yllätti hänet heti ensimmäisenä päivänä. Tuomas Virtanen oli kävelemässä pyörätuolillaan kartanon käytävällä, kun hän kuuli. Se oli ääni, naisen ääni, joka lauloi hiljaa, melkein kuiskaten, ikään kuin laulaen itselleen, ymmärtämättä, että maailma saattaa kuunnella. Ja hän pysähtyi. Ei siksi, että olisi halunnut, vaan siksi, että pyörätuolin pyörät pysähtyivät. Siksi, että käsivarret, jotka aina tiesivät minne mennä, jähmettyivät, koska tuo yksinkertainen, vanha, melkein lapsellinen melodia oli täsmälleen sama, jonka hänen äitinsä lauloi, kun hän oli vielä 7-vuotias ja luuli maailman kestävän ikuisesti. Hän seisoi siinä valkoisen marmorikäytävän keskellä nyrkit puristettuina pyörätuolin käsinojiin, yrittäen päättää, menisikö sisään huoneeseen vai vain lähettäisikö kyseisen naisen pois ennen ensimmäisen työpäivän päättymistä. Ja juuri sillä hetkellä hän ymmärsi, että jokin oli muuttumassa. Hän ei vain vielä tiennyt, että tuo muutos tulisi maksamaan kaiken, mitä hän luuli vielä menettävänsä. Jos aloitat katsomisen nyt, pysy mukanani loppuun asti. Tämä tarina tempaa sinut mukaansa tavalla, jota et odota. Jätä tykkäys, tilaa kanava ja kommentoi, mistä kaupungista katsot tätä juuri nyt ja lähetä tämä video jollekulle, joka tarvitsee kuulla tällaisen tarinan tänään. Tuomas Virtanen oli 32-vuotias ja hänellä oli 24 miljoonaa euroa jaettuna 3 rakennusyhtiön kesken, Berliinissä sijaitseva asunto, jossa hän ei ollut koskaan käynyt, ja Kauniaisissa sijaitseva kartano, jossa oli 12 huonetta, joista hän käytti 4. Hän oli liian nuori saavuttaakseen niin paljon ja liian vanha sisältä tunteakseen mitään. Siksi tummat hiukset, vahva leuka, leveät hartiat, joita pyörätuoli ei voinut pienentää. Ihmiset, jotka työskentelivät hänelle, sanoivat hänen olevan komea varauksin, että hän oli sellainen mies, joka olisi vastustamaton, jos osaisi hymyillä. Mutta Tuomas Virtanen ei ollut hymyillyt siitä illasta lähtien, vuosia sitten kun auto pyörähti 3 moottoritiellä E12 ja hän selviytyi hengissä, mutta hänen veljensä ei. Lauri oli 28-vuotias, soitti kitaraa, nauroi asioille, jotka eivät olleet hauskoja ja kuoli törmäyksessä ennen ensihoitajien saapumista, kun Tuomas oli loukussa vääntyneissä metalliosissa yrittäen tavoittaa veljensä kättä, huutaen nimeä, johon kukaan ei enää vastaisi. Selkäydinvamma diagnosoitiin toisena sairaalahoitopäivänä. Osittainen halvaantuminen, lääkärit sanoivat, mikä tarkoitti mahdollisuutta osittaiseen toipumiseen, intensiivisen fysioterapian ja päättäväisyyden avulla. Tuomas kuuli sanan päättäväisyys ja melkein nauroi. Päättäväisyys mihin? Kävelemään taas maailmassa, jossa Lauri ei ollut. Hän valitsi pyörätuolin. Ainakin pyörätuoli oli rehellinen. Se sanoi ääneen, mitä hän tunsi sisällään, että hän oli pysähtynyt, ettei hän mennyt minnekään, että oleminen ei ollut sama kuin eläminen. 2 vuoden aikana kartanossa oli käynyt 17 kotiapulaista. 17. Jotkut kestivät viikon. Sinnikkäin kesti 43 päivää, ennen kuin palautti avaimen vartijalle, eikä enää koskaan palannut. Ongelmana ei ollut palkka, joka oli runsas, eikä työ, joka oli kevyt, vaan hän itse. Se oli hiljaisuus, jonka hän pakotti. Säännöt, joita ei ollut koskaan kirjoitettu minnekään, mutta jotka kaikki huomasivat ensimmäisen tunnin aikana. Ei tarpeetonta melua, ei kysymyksiä, jotka olivat muuta kuin ehdottoman välttämättömiä, ei hymyilyä, kun hän oli lähellä, koska hymyt ärsyttivät häntä tavalla, jota hän ei ollut koskaan osannut selittää itselleen. Hän oli kieltänyt musiikin talossa onnettomuuden jälkeisenä päivänä, kun yksi siivoojista oli laittanut radion päälle keittiössä ja sieltä oli kuulunut Laurin rakastama kappale. Hän oli kieltänyt sen, ikään kuin kieltämällä äänen, hän voisi kieltää myös muiston. Ei voinut, mutta yritti silti. Sanni Aaltonen kuuli paikasta rouva Leilan kautta, jonka hän tapasi bussipysäkillä Itä-Helsingissä eräänä sateisena tiistaina. Rouva Leila oli työskennellyt 2 kuukautta Kauniaisten pyörätuolipojan kartanossa ennen kuin erosi kädet vapisten ja silmät punaisina. Ja silti hän sanoi, että paikka maksoi hyvin ja että kenen tahansa, joka tarvitsi rahaa, pitäisi yrittää. Sanni tarvitsi rahaa. Hän tarvitsi sitä kiireellisesti, konkreettisesti, ilman ylpeyden tai valikoinnin varaa. Hän oli 29-vuotias. Hän oli muuttanut Pohjois-Karjalan maaseudulta vuosia aiemmin repun, 80 € ja paperille raapustetun osoitteen kanssa,
joka hajosi sateessa 3. päivänä. Hän oli oppinut Helsingin tavan, jolla köyhät oppivat suurkaupungit. Ottamalla väärän bussin, nukkumalla tuttavan luona, työskentelemällä 3 paikassa samanaikaisesti, kunnes sai kasaan rahaa ensimmäisen Vantaan vuokrattuun huoneeseen. Ruskeahiuksinen, tummat silmät, hiukset aina samalla huolimattomalla nutturalla, joka näytti huolimattomuudelta, mutta oli vain ajanpuutetta. Kaunis tavalla, jota hän itse ei tiennyt, koska kukaan ei ollut koskaan vaivautunut sanomaan sitä hänelle todeksi. Hän oli menettänyt poikansa 2 vuotta aiemmin, Matiaksen, 3-vuotiaan, korkean kuumeen, ruuhkaisen päivystyksen, viipyneenä lääkärin vuoksi. Hän ei pitänyt puhumisesta siitä, ei siksi, että se ei olisi sattunut, vaan siksi, että tuska oli niin suuri, että puhuminen tuntui pienentävän sitä, pakkaavan sen sanoihin, jotka eivät mahtuneet. Joten hän kantoi sitä hiljaa ja lauloi. Hän oli laulanut pienestä pitäen, koska hänen äitinsä lauloi ja hänen isoäitinsä lauloi. Ja Pohjois-Karjalan maaseudulla laulaminen oli tapa sanoa, että olit elossa, vaikka kaikki käskivät lopettaa. Maanantai-aamuna, kun hän ilmestyi Kauniaisten kartanoon, Sanni saapui 20 minuuttia etuajassa, yllään huolellisesti silitetty tummansininen pusero ja mukanaan eväsboksi kotoa, koska rouva Leila oli sanonut, ettei isäntä pitänyt vieraista keittiössä aukioloaikojen ulkopuolella. Ovimies katsoi häntä ylhäältä alas, tarkisti nimen listalta ja avasi portin ilmeellä, joka näytti, että hän oli nähnyt monien ihmisten tulevan tuosta portista, eikä enää koskaan palaavan innostuneena. Sanni kiitti. Ovimies ei vastannut. Hovimestari, 60-vuotias Akseli-niminen mies, joka oli selvinnyt kaikista 17 edellisestä katastrofista poikkeuksellisella kyvyllään olla näkymätön, näytti hänelle talon säästäen sanoja kuin joku, joka on toistanut saman käsikirjoituksen monta kertaa ja tietää, ettei se ehkä ole vaivan arvoista. Olohuone, ruokasali, keittiö, 4 kylpyhuonetta siivottavaksi, itäinen käytävä, läntinen käytävä. Isäntä nukkuu kello 9 asti, älä mene työhuoneeseen kutsumatta. Älä pidä meteliä. Ja pyydän, hän sanoi ääntäen, joka ei ollut anomus, mutta kuulosti siltä, älä laula. Sanni katsoi häneen. Älä laula. Herra Tuomas on kieltänyt musiikin talossa, kaikenlaisen, radion, hyräilyn, viheltämisen, mitä tahansa. Sanni käsitteli tietoa hetken kuin se olisi vieraskielinen ohje. Sitten hän nyökkäsi. Selvä. Hän vietti ensimmäisen 1,5 tuntia siivoamalla olohuonetta, joka oli jo puhdas, mutta jonka hän siivosi sillä huolellisuudella, jolla ihminen löytää arvokkuuden hyvin tehdystä työstä, yleisöstä riippumatta. Hän otti kirjat hyllyistä pyyhkiäkseen pölyt takaa. Järjesti maljakot uudelleen muuttamatta mitään, vain säätäen millimetrejä. Taittoi sohvan viltit tarkoin kulmin ja sitten siirtyi jalkalistoihin, joissa oli ohut pölykerros, johon luuta ei ylettänyt. Hän haki laukustaan vanhan harjan, jota hän oli käyttänyt 3 vuotta, kulunut puuvarsi, toiselta puolelta litistyneet harjakset, ostettu suljetusta halpakaupasta. Hän polvistui kylmälle marmorilattialle ja alkoi harjata jalkalistoja, ja sitten, huomaamatta, suunnittelematta, kuin hallitsematon hengitys, hän alkoi hyräillä hiljaa, melkein äänettömästi, vanhaa karjalaista kehtolaulua, jonka hänen äitinsä lauloi, kun Sanni oli pieni ja pelkäsi pimeää. Samaa melodiaa, jonka hän lauloi Matiakselle, kun tämä ei saanut unta. Hän ei tiennyt, että tuo melodia oli myös se, jonka Tuomas Virtasen äiti lauloi 2 pojalleen talvi-iltoina Lahdessa 25 vuotta sitten, oppineena naapuriltaan Itä-Suomesta, joka asui samalla kadulla. Hän ei tiennyt, mutta Tuomas tiesi. Hän oli käytävällä, kun kuuli sen, ja pysähtyi. Hän seisoi siinä 43 sekuntia. Hän laski sen tahtomattaan, kuin joku, joka laskee huomaamatta, kuunnellen tuota pientä ääntä olohuoneesta, tuota melodiaa, jonka ei pitäisi olla tuossa talossa, jonka hän oli kieltänyt kaiken muun ohella, mikä muistutti maailmasta ennen onnettomuutta. Nyrkit puristettuina, leuka jäykkänä ja jotain rintalastan takana, mitä hän oli oppinut jättämään huomiotta, alkoi liikkua tavalla, jota hän ei osannut nimetä. Hän tuli huoneeseen. Sanni oli selin, polvillaan lattialla, vanha harja hitaasti liikkuen jalkalistoja pitkin. Hyräily loppui heti, kun hän tunsi läsnäolon. Hän kääntyi ja näki miehen pyörätuolissa, ilmeellä, jota hän ei osannut luokitella vihaksi vai joksikin muuksi. Tummat silmät kiinnittyivät häneen, ikään kuin hän yrittäisi ratkaista ongelmaa. Hän nousi ylös.
Hyvää huomenta, herra Tuomas. Anteeksi minä. Mistä tunnet tuon laulun? Tuomasin ääni oli matala, hallittu, mutta siinä oli jotain, mikä ei ollut täysin hallittua. Sanni räpytti silmiään. Äidiltäni. Hän lauloi sitä minulle Pohjois-Karjalassa, kun olin pieni. Tuomas ei sanonut mitään hetkeen, silmät edelleen kiinnittyneinä häneen. Sitten hän siirsi katseensa ikkunaan, ikään kuin hänen olisi pitänyt katsoa jotain muuta ennen kuin jatkoi. Akseli sanoi sinulle, ettet saa laulaa. Sanoi kyllä. Unohdin. Se tapahtui vahingossa. Sitä ei tapahdu enää. Voit jatkaa laulamista. Sanni ei ymmärtänyt. Miten niin? Voit jatkaa laulamista. Ääni oli tällä kertaa matalampi. Melkein äänetön. Tuo tietty laulu, jos haluat. Ja odottamatta vastausta, hän käänsi pyörätuolinsa ja poistui käytävältä samassa hiljaisuudessa kuin oli tullut. Sanni seisoi hetken paikallaan, harja kädessään, ymmärtämättä täysin, mitä oli tapahtunut. Sitten hän polvistui takaisin lattialle ja jatkoi, tällä kertaa hieman kovemmalla äänellä. Sinä iltana Akseli kommentoi puhelimessa vaimolleen, että uusi oli kestänyt ensimmäisen päivän. Se oli ensimmäinen kerta 2 vuoteen, kun hän sanoi sen kuulostamatta yllättyneeltä. Seuraavat päivät rakentuivat pienistä asioista. Suuret muutokset eivät koskaan tule ukkosen ja salaman kera. Ne tulevat kuin maaseudun tihkusade, joka aluksi tuntuu, ettei kastele mitään, ja yhtäkkiä huomaat olevasi läpimärkä. Sanni oppi talon rytmit sen intuition avulla, jolla hän oli elämänsä ajan joutunut lukemaan ympäristöä nopeasti selviytyäkseen. Hän oppi, että Tuomas joi kahvia kello 9,3 ilman sokeria, mutta ripauksella kanelia, jota hän ei pyytänyt, mutta jota hän selvästi odotti. Hän oppi, että Tuomas vietti aamupäivät työhuoneessa, meni ulos puutarhaan kello 11 ja oli siellä 40 minuuttia katsellen tyhjyyteen, ja ettei kukaan saanut häiritä häntä tuohon aikaan, koska nuo 40 minuuttia olivat ainoat hetket, jolloin hän vaikutti jotenkin vähemmän sulkeutuneelta. Hän oppi, että hän luki iltapäivisin ja että työhuoneen valot olivat päällä puolen yön jälkeenkin. Sanni ei yrittänyt keskustella, ei esittänyt kysymyksiä. Hän työskenteli hiljaisella pätevyydellä, joka oli erilaista kuin kaikki, mitä Tuomas oli kokenut 17 edellisen kotiapulaisen kanssa. Se ei ollut ahdistunutta hiljaisuutta, joka johtui virheiden pelosta, vaan varmaa hiljaisuutta, joka tiesi mitä oli tekemässä, eikä tarvinnut siihen hyväksyntää. 4. viikolla Tuomas puhui hänelle kunnolla ensimmäisen kerran. Se oli torstai. Sanni oli keittiössä valmistamassa Akselin illallista. Hovimestari illallisti myöhään, kun oli lopettanut talon sulkemisen, kun hän kuuli työhuoneesta pienen äänen kuin jotain olisi pudonnut. Hän odotti. Ääni ei toistunut. 2 minuutin kuluttua hän meni sinne ja koputti oveen. Ei vastausta. Herra Tuomas. Ei mitään. Herra Tuomas. Oletteko kunnossa? Tauko. Sitten ääni kuului selvästi tukahdutetulla vaivalla. Kyllä. Voitte jatkaa työtä. Sanni piti kättä ovella hetken. Sitten avasi sen. Tuomas yritti siirtyä sängystä pyörätuoliin ilman fysioterapeutin apua, joka oli ollut poissa sinä aamuna. Se oli prosessi, jonka hän hallitsi hyvin useimpina päivinä, mutta tänään, jostain syystä, väärä kulma, hetken herpaantuminen, liukastunut käsi, oli johtanut tilanteeseen, jossa hän oli osittain ulkona sängystä, jumissa. Ilme oli vihan ja nöyryytyksen sekoitus, jota ihmisillä on, kun keho ei tottele julkisesti. Sanni tuli sisään, ei sanonut mitään, ei näyttänyt ilmettä, joka olisi auttanut parkaa. Hän lähestyi suorasukaisesti, kuin joku, joka aikoo ratkaista käytännöllisen ongelman. Kuten hän olisi tullut, jos olisi löytänyt raskaan huonekalun yksin liikutettavaksi. Mistä teidän pitää minun pitää kiinni? Tuomas katsoi häneen. Hänen kysymystavassaan oli jotain, ilman sääliä, ilman draamaa, vain kysymys, joka sai nöyryytyksen hieman hälvenemään, tästä käsivarresta. Sanni tarttui kohtaan, jonka Tuomas osoitti. Tuomas siirtyi pyörätuoliin. Sanni irrotti otteen ja astui taaksepäin. Valmista. Olisitte voinut teeskennellä, ettette kuullut. Tuomas sanoi sen ilman vihaa, vain toteamuksena. Olisin voinut. Sanni sääti esiliinaansa. Mutta minä en ole sellainen. Hän poistui. Tuomas jäi katsomaan suljettua ovea. Ja sitten Tuomas Virtanen teki jotain, mitä hän ei ollut tehnyt 2 vuoteen. Hän avasi laatikon. Paperi oli siellä. Laurin projekti. 237 sivua tutkimusta, kertomuksia, kuolleisuuslukuja, konkreettisia ehdotuksia kiireellisen hoidon parantamiseksi alle 100 asukkaan kunnissa.
Lauri oli nimennyt sen Matias-hankkeeksi. Sattumalta tai ei, hän oli valinnut tämän nimen, koska ensimmäinen dokumentoitu tapaus oli ollut Matias-niminen 6-vuotias lapsi, joka oli kuollut odottaessaan hoitoa erään Kainuun kunnan päivystyksessä. Tuomas luki ensimmäisen sivun, sitten toisen, sitten sulki sen, koska ei voinut jatkaa näkymän sumentumatta, mutta hän ei sulkenut laatikkoa. Seuraavalla viikolla hän pyysi päästä puhumaan Sannin kanssa. Ei käytävällä, ei ohimennen. Hän pyysi Akselia pyytämään Sannia työhuoneeseen, kun tämä oli lopettanut työt sinä iltapäivänä. Sanni saapui kello 18.3, edelleen esiliina yllään, ja Tuomas osoitti tuoliin pöydän toisella puolella. Sanni istui. Haluan kysyä sinulta jotain. Tuomasilla oli kyynärpäät pöydällä, kädet yhdessä, asento kuin jollakulla, joka on sanomassa jotain, mitä hän ei harjoittele. Poikasi tarina, mitä tapahtui. Oletko yrittänyt tehdä asialle jotain? Ilmoitusta, oikeusprosessia, jotain. Sanni katsoi häneen pitkään. Yritin tehdä ilmoituksen. Minulle sanottiin, ettei ollut kyse laiminlyönnistä, että päivystys oli täynnä, että se oli ylivoimainen este. Ääni oli tasaista, koska se oli ainoa tapa sanoa se romahtamatta. Minulla ei ollut rahaa asianajajaan, ja yksin, ilman rahaa ja tietoa, et pääse tässä maassa minnekään. Tuomas oli hiljaa, sitten avasi laatikon ja asetti projektin pöydälle. Veljeni käytti 2 vuotta tämän rakentamiseen. En koskaan tehnyt tällä mitään, koska en pystynyt. Mutta sinun pitäisi tietää, että tämä on olemassa, ja sinun pitäisi tietää, että minulla on resurssit, jotta tämä ei jää laatikkoon. Sanni katsoi sivuja, luki otsikon, luki projektin nimen, ja silmät sulkeutuivat sekunniksi, koska jokin liian suuri nimetäkseen kulki hänen lävitseen sillä hetkellä. Maailman outous olla niin pieni ja niin valtava samanaikaisesti, mahdottomuus ymmärtää, kuinka 2 niin erilaista surua saattoivat olla samanmuotoisia. Miksi näytät tämän minulle? Hän kysyi eri äänellä. Koska olit ensimmäinen henkilö 2 vuoteen, joka sai minut haluamaan avata tämän laatikon. Hän sanoi sen katsoen käsiään, ei Sanniin, ja sitten nosti katseensa. Ja koska uskon, että Lauri olisi pitänyt sinusta. Sanni ei vastannut heti. Kun hän vastasi, ääni oli matala, mutta luja. Uskon, että Matias olisi pitänyt teidän veljestänne. Työhuoneessa oli hiljaisuus, mutta se oli erilaista hiljaisuutta kuin kaikki ne hiljaisuudet, jotka olivat vallinneet talossa viimeisen 2 vuoden aikana. Se oli sellaista hiljaisuutta, joka syntyy, kun 2 ihmistä lopulta lakkaavat teeskentelemästä olevansa kunnossa ja huomaavat, ettei kunnossa oleminen voi olla paikka, josta löytyy. Sinä iltana, ensimmäistä kertaa 2 vuoteen, Tuomas Virtanen nukkui ilman valokuvaa kädessään. Se oli pöydällä, ylöspäin, ja hän pystyi katsomaan sitä ilman, että hänen rintansa sulkeutui kokonaan. Seuraavina päivinä jotain muuttui talon ilmapiirissä. Vaikea sanoa tarkalleen mitä. Se oli ulkopuoliselle tarkkailijalle huomaamatonta, mutta aistittavaa sisällä oleville. Akseli huomasi, että isäntä joi kahvia keittiössä työhuoneen sijaan. Hän huomasi, että aamujen hiljaisuudella oli erilainen, kevyempi laatu. Hän huomasi, että kun Sanni hyräili työskennellessään, mistä oli tullut hyväksyttyä, vaikka kukaan ei ollutkaan sitä julistanut, herra Tuomas joskus pysähtyi siihen, mitä oli tekemässä, ja oli hiljaa, kuin kuunnellen. Sannikin huomasi tavan, jolla Tuomas joskus ilmestyi paikkoihin, joissa Sanni työskenteli, ilman mitään käytännöllistä syytä olla siellä. Hän huomasi, että keskustelut, jotka olivat aiemmin olleet harvinaisia ja lyhyitä, olivat pidentymässä, avautumassa, tapahtuen yhä epämuodollisempina aikoina. Hän huomasi ja tunsi jotain, mitä hän kieltäytyi nimeämästä, koska nimeäminen oli vaarallista, koska hän tiesi hyvin, missä hän asui ja missä Tuomas asui, kuinka suuri kuilu oli näiden 2 maailman välillä ja tarinoita, joita maailma kertoo siitä, mitä tapahtuu, kun kotiapulainen alkaa tuntea jotain isäntäänsä kohtaan. Mutta sydän ei ole hyvä kuilujen lukemisessa. Ongelma alkoi eräänä keskiviikkoiltapäivänä, kun Elina Virtanen, Tuomasin serkku, ilmestyi kartanoon ilman ennakkovaroitusta. Elina oli 36-vuotias, menestyksekäs arkkitehti, surun sisar, tarkoin mitoitetuissa annoksissa ja pyytämättömien mielipiteiden asiantuntija. Hän oli yrittänyt onnettomuuden jälkeisinä kuukausina hoitaa serkkuaan ja oli luopunut toivosta, kun Tuomas oli lähettänyt hänet pois 3. kerran, mutta ilmestyi ajoittain paikalle, aidon kiintymyksen ja tarpeen tuntea itsensä hyödylliseksi ajamana. Hän saapui iltapäivällä ja löysi Sannin tarjoilemasta kahvia olohuoneessa.
Hän katsoi Sanniin nopealla tarkastelulla, jolla luokitellaan ihmisiä sekunneissa. Oletko sinä se uusi? Olen Sanni. Kuinka kauan olet ollut täällä? 2 kuukautta. Elina nosti kulmakarvaansa yllättyneellä ilmeellä, joka teki selväksi, kuinka epätavallista tämä oli. Sitten hän kutsui Akselin ja kysyi Tuomasista. Kun Tuomas ilmestyi, Elina halasi häntä ja arvioi häntä kliinisellä silmällä, kuin tehden diagnoosia. Näytät erilaiselta. Olen samanlainen. Et ole. Hän istui. Näytät vähemmän kuolleelta. Tuomas ei vastannut, mutta hänen suunsa nurkka liikahti tavalla, joka olisi voinut olla jonkin alku. Ongelma syntyi, kun Elina meni hakemaan vettä keittiöstä ja löysi Sannin sieltä hyräilemästä illallista valmistellessaan. Elina seisoi oviaukossa hetken tarkkaillen. Sitten hän haki veden ja palasi olohuoneeseen, jossa Tuomas oli. Hän sulki oven. Tuo nainen laulaa täällä sinun talossasi. Minä annoin luvan. Kielsit musiikin tässä talossa 2 vuodeksi. Tiedän, mitä tein. Elina rististi kätensä. Tuomas. Elina, onko sinulla jotain meneillään hänen kanssaan? Kysymys putosi keskelle huonetta kuin särjetty esine. Tuomas katsoi häneen ilmeellä, joka oli liian monimutkainen nopeasti luettavaksi. Hän on kotiapulaiseni. En kysynyt sitä, eikä se kuulu sinulle. Elina oli hiljaa hetken, sitten matalammalla, varovaisemmalla äänellä. En vain halua, että teet itsellesi hankaluuksia, Tuomas. Olet haavoittuvainen. Hän on työssä, jonka hän hoitaa sellaisella arvokkuudella, jollaista en ole koskaan nähnyt kenessäkään, ja sinä et tiedä hänestä mitään tehdäkseen tuollaisia tuomioita. Elina katsoi häneen ja sitten hitaasti laski kätensä. Kulmakarva rentoutui ja hän sanoi äänellä, jossa oli nyt enemmän hellyyttä ja vähemmän tuomiota. Sinä juuri puolustit häntä, Tuomas. Tuomas avasi suunsa, sulki sen, katsoi ikkunaan. Pidät hänestä. Elina ei sanonut sitä syytöksenä, vaan toteamuksena, melkein kuin helpotuksena. Tuomas ei vastannut, mutta hiljaisuus huoneessa oli hyvin paljon vahvistuksen kaltainen. Kun Elina oli lähtenyt, Tuomas jäi pitkäksi aikaa työhuoneeseen, ei työskennellen, vain istuen, valot päällä, kuunnellen talon äänten sammumista. Akseli sulki ikkunoita, Sannin askeleet käytävällä kohti takaosaa, jossa hän nukkui silloin, kun työskenteli myöhään. Askeleet pysähtyivät työhuoneen edessä sekunniksi, sitten jatkuivat. Tuomas poistui työhuoneesta. Käytävä oli pimeä. Takaosan huoneen oven alta näkyi vielä valoviiru. Hän seisoi käytävällä mitattomaksi ajaksi. Sitten hän meni makuuhuoneeseensa. Seuraavana aamuna hän tuli keittiöön kello 9,1:20 minuuttia tavallista aikaisemmin. Sanni oli valmistamassa kahvia. Tuomas astui sisään, ja hiljaisuus oli sellaista, joka syntyy, kun 2 ihmistä tietää, että jokin on erilaista, mutta kumpikaan ei ole vielä löytänyt oikeita sanoja. Sanni asetti kupin pöydälle. Tuomas katsoi häneen hetken, sitten sanoi. Fysioterapeuttini sanoo, että on olemassa todellinen mahdollisuus liikkeen osittaiseen palautumiseen, mitä en ole koskaan todella yrittänyt, koska minulla ei ollut syytä. Sanni pysähtyi, kääntyi häneen. Ja nyt minulla taitaa olla. Ääni oli yksinkertainen, ilman draamaa, mutta se oli tärkein asia, jonka hän oli sanonut 2 vuoteen. Sanni katsoi häneen pitkään ja sitten suoraan. Sellaisella rehellisyydellä, joka oli kasvanut ilman kiertelyjen tarvetta, sanoi. Olen iloinen teidän puolestanne. Lakkaa kutsumasta minua herraksi. Sanni räpytti silmiään. Tuomas, hän ei hymyillyt, mutta silmät muuttuivat, ja Sanni huomasi sen, ja se riitti toistaiseksi. Täydellinen käännekohta tapahtui eräänä sateisena iltapäivänä, 6 viikkoa myöhemmin. Yksi niistä Helsingin sateista, jotka ilmestyvät tyhjästä ja muuttavat kaupungin akvaarioksi 15 minuutissa. Sanni oli puutarhassa keräämässä ulkokalusteiden tyynyjä, ennen kuin ne kastuisivat läpimäriksi. Kun sade todella alkoi, hän juoksi sisään, jo märkänä, nauraen omalle tilanteelleen ja törmäsi Tuomasiin olohuoneen keskellä, joka katsoi häntä. Sanni pysähtyi. Sade takoi ikkunoihin, hän oli läpimärkä, nuttura oli purkautunut, nauru yhä kasvoilla, mutta vaimeni, kun hän huomasi, että Tuomas katsoi häneen tavalla, jonka hän oli huomannut aiemmin, mutta ei ollut antanut sen tarkoittaa sitä, mitä hän tiesi sen tarkoittavan. Sinä naurat. Tuomas sanoi sen oudolla äänellä, kuin joku, joka nimeää jotain, jonka hän on löytänyt ensimmäistä kertaa. Kyllä, minä nauran. En ole kuullut kenenkään nauravan täällä sisällä pitkään aikaan. Tuomas liikutti pyörätuoliaan hitaasti eteenpäin.
Enkä ole halunnut kuulla. Sanni ei perääntynyt. Hän seisoi paikallaan, märät vaatteet päällään ja sydän tykyttäen, kuten se tykyttää, kun tietää, että jotain on tapahtumassa, mutta se ei ole vielä saapunut. Ja sinun on päätettävä sekunnin murtoosissa, annatko sen tapahtua vai et. Sanni. Hänen äänensä oli erilainen, matalampi, avoimempi. Tuomas. Hän pysäytti pyörätuolin metrin päähän Sannista, katsoi ylöspäin, tummat silmät kiinnittyneinä Sannin silmiin. En osaa tätä. En osaa sanoa tiettyjä asioita. Vietin 2 vuotta vakuuttaen itselleni, etten tarvinnut mitään tai ketään. Tauko. Mutta sinä tulit tänne laulaen laulua, joka oli äitini laulu, ja laitoit huovan hartioilleni pyytämättä, ja katsoit minua ikään kuin en olisi ollut säälittävä tai ihailun kohde, vaan vain ihminen. Ja en tiedä milloin lakkasin ajattelemasta mitään muuta. Sade jatkui. Sanni tunsi jotain avautuvan rinnassaan, tavalla, joka sattuu hieman, koska avautuminen sattuu aina hieman, kun oli sulkenut sen varovasti. Minulla ei ole mitään siitä, mitä sinulla on. Hän sanoi sen ei anteeksi pyyntönä, vaan toteamuksena, jonka oli oltava ääneen molempien välillä. Tulin Vantaan yksiöstä. Työvälineeni on Kirpputorilta ostettu vanha jalkalistan harja. Tiedän mistä tulit. Keskeytys oli lempeä, mutta luja, ja sinä tiedät mistä minä tulin. Ja kumpikaan meistä ei ole täällä sen takia, mitä hänellä on tai ei ole. Tuomasin käsi ojentui, kämmen ylöspäin, odottaen, ei pyytäen, vaan odottaen. Et tarvitse minulta mitään, mutta minä tarvitsen sinua. Sanni katsoi ojennettuun käteen ja sitten asetti oman kätensä siihen. Tuomasin sormet puristuivat hänen sormiensa ympärille lujuudella, joka oli samanaikaisesti uusi ja vanha, kuin joku, joka pitää kiinni jostakin, mikä oli vähällä kadota. Minäkin tarvitsen sinua. Hän sanoi sen hiljaa, samalla yksinkertaisella rehellisyydellä kuin joku, joka ei ollut koskaan oppinut valehtelemaan hyvin. Ja se pelottaa minua enemmän kuin mikään muu. Minuakin. Tuomas puristi Sannin kättä. Mutta uskon, että se kannattaa. Sade takoi voimakkaasti ikkunoihin, ja ensimmäistä kertaa 2 vuoteen sateen ääni tuossa talossa ei ollut vain melua, se oli läsnäoloa. Mitä seuraavina kuukausina tapahtui, rakentui hitaasti, sillä huolellisuudella, jota kestäviksi rakennetut asiat vaativat. Tuomas palasi fysioterapiaan. Ei vain palannut, vaan meni sinne sellaisella päättäväisyydellä, joka yllätti fysioterapeutin, tohtori Henrik Falkin, joka oli luopunut Tuomasin innostamisesta yli vuosi sitten, ja joka nyt saapui istuntoihin löytäen potilaan, joka oli jo noussut seisomatuelle, kun hän tuli sisään. 4 kuukauden kuluttua Tuomas käveli kyynärsauvojen avulla lyhyitä matkoja. 6. hän luopui kyynärsauvoista jopa 30 minuutin ajaksi. Pyörätuoli pysyi lähellä, koska oli hyviä ja vaikeita päiviä, mutta pyörätuoli ei ollut enää symboli kaikesta, mitä hän oli menettänyt, vaan vain työkalu, kuten mikä tahansa muukin. Sanni tiesi jokaisesta edistyksestä, ei siksi, että Tuomas ilmoitti. Tuomas Virtanen ei ollut sellainen mies, joka ilmoittaa, vaan koska Sanni oli paikalla. Hän oli paikalla, kun Tuomas tuli ensimmäisestä istunnosta, silmät hohtivat ponnistelusta, joka ei ollut enää antautumista. Hän oli paikalla, kun Tuomas seisoi ilman tukea ensimmäistä kertaa puutarhassa ja oli niin hiljaa, että Sanni luuli, että jotain oli vialla, kunnes ymmärsi, että Tuomas vain eli hetkessä, täysin, pakenematta. Hän ei pitänyt meteliä, ei ole taputtanut käsiään, vaan seisoi hänen vieressään ja sanoi, oletko pystyssä? Yksinkertaisesti. Ja Tuomas vastasi, olen, yksinkertaisesti, ja he seisoivat puutarhassa ajan, jota ei tarvinnut mitata. Lauri-hanke, kuten Tuomas päätti nimetä sen uudelleen veljensä kunniaksi, meni eduskunnan työryhmän toimistoon helmikuussa. Tuomas oli käyttänyt 2 kuukautta tietojen päivittämiseen erityisesti tätä varten palkatun tiimin kanssa, mukaan lukien Pohjois-Karjalan kuntien tiedot, joita Lauri ei ollut ehtinyt dokumentoida. Hankkeessa ehdotettiin enimmäisodotusaikaa päivystyksissä, seulontaprotokollia alle 5-vuotiaille lapsille ja sähköistä kiireellisten tapausten seurantajärjestelmää, joka mahdollistaisi viivästysten tunnistamisen reaaliaikaisesti. Asiantuntijoiden mukaan, jotka arvioivat sen, se oli yksi parhaiten perustelluista lakiehdotuksista, joita he olivat nähneet vuosiin. Sanni luki jokaisen sivun, ei siksi, että Tuomas pyysi, vaan koska hän halusi. Ja kun hän oli lopettanut, hän asetti sivut Tuomasin työhuoneen pöydälle, silmät kosteina, mutta ääni lujana, ja sanoi, Matias olisi ollut ylpeä, ja Laurikin. Tuomas katsoi häneen ja sanoi sitten, jää tänne.
Olen täällä, en kotiapulaisena. Sanni hengitti syvään. Tuomas, tiedän, että aiot sanoa, että se on monimutkaista, että ihmiset puhuvat, että maailmat ovat erilaisia. Tuomas nousi pyörätuolista, se oli yksi niistä hyvistä päivistä, asento vielä hieman varovainen, mutta hän seisoi ja meni hänen luokseen. En välitä mistään siitä. Ja sinä? Välitätkö? Sanni katsoi ylöspäin, koska vaikka Tuomas seisoi, hän oli pitempi ja oli jotain oudon uutta siinä, että hän näki miehen, jonka hän oli oppinut tuntemaan pyörätuolissa, nyt seisomassa edessään, haavoittuvana ja päättäväisenä samanaikaisesti, odottaen. Välitän kyllä siitä, mitä ihmiset voivat sanoa minusta. Hän sanoi sen häpeämättä myöntää. Minun on aina täytynyt välittää, koska minulla ei koskaan ollut sitä ylellisyyttä, etten välittäisi. Tiedän, mutta välitän enemmän tästä. Hän kosketti omaa rintaansa, yksinkertaisesti, ilman draamaa kuin muusta. Tuomas ojensi kätensä, sama kämmen ylöspäin kuin sateisena iltapäivänä, ja Sanni asetti kätensä siihen. Ja Tuomas veti häntä hitaasti lähemmäs. Ja kun Sanni oli tarpeeksi lähellä, Tuomas painoi otsansa hänen otsaansa vasten, silmät suljettuina, kuin joku, joka on vihdoin saapunut jonnekin pitkän matkan jälkeen. Kiitos, että jäit. Tuomas sanoi sen niin hiljaa, että se oli melkein vain ilmaa. Kiitos, että annoit minun jäädä. Vuotta myöhemmin kauniaisten kartanon ikkunoissa oli kukkia, punaisia begoniatuoksia, jotka Sanni oli istuttanut ikkunalautojen ruukkuihin, koska hän oli sanonut, että mikä tahansa paikka ilman kukkia näytti paikalta, josta kukaan ei välittänyt. Ja Tuomas oli ostanut ruukut seuraavalla viikolla sanomatta mitään, jättäen ne keittiön lapun kanssa, jossa luki vain, puhuit kukista. Kulmakunnan puutarhurilla on begoniatuoksuja. Akseli oli jäänyt eläkkeelle runsaalla eläkkeellä, ja Tuomasin itsensä käsin kirjoittamalla kirjeellä, jonka hovimestari piti taittuna takkinsa taskussa viikkoja ennen kuin asetti sen valokuvakehykseen. Talossa oli erilainen tiimi, nyt pienempi, iloisempi, joka työskenteli ympäristössä, jossa kukaan ei pelännyt pitää meteliä. Lauri-hanke oli hyväksytty ensimmäisessä käsittelyssä Uudenmaan maakuntavaltuustossa, ja sitä mukautettiin parhaillaan 4 muuhun maakuntaan. Tuomas oli matkustanut 3 kertaa Pohjois-Karjalaan tapaamaan kuntapäättäjiä. Ja yhdellä näistä matkoista, Lieksan kaupungissa, 200 km Joensuusta, hän seisoi keskellä pölyistä aukiota, iltapäivän auringon paistaessa päähänsä, kun Sanni osoitti vuorta horisontissa ja kertoi isoisästään, joka istutti sinne maissia hänen lapsuudessaan. Tuomas kuunteli jokaista sanaa, sen huolellisuudella, jolla tiedetään, että kuunteleminen on yksi rakkauden muoto. Fysioterapia jatkui. Lääkärit käyttivät sanaa poikkeuksellinen niin usein, että tohtori Falk oli lakannut yrittämästä peitellä sitä. Tuomas käveli. Ei aina, ei vaivattomasti, ei ilman vaikeita päiviä, joita oli ja tulisi aina olemaan, mutta hän käveli. Ja kun hän käveli, hän joskus tavoitti Sannin käden kävellessään tämän vierellä, kuin haluten varmistaa, että se oli totta. Eräänä syyskuun iltapäivänä Tuomas tuli olohuoneeseen ja löysi Sannin samalla tavalla kuin ensimmäisenä päivänä, polvillaan lattialla, vanha harja kädessä, siivoamassa jalkalistoja, jotka eivät tarvinneet siivousta, mutta jotka hän siivosi silti, koska siltä huolenpito näytti hänelle. Hän seisoi oviaukossa hetken katsellen. Käytätkö sinä edelleen tuota vanhaa harjaa? Sanni katsoi ylöspäin ja hymyili. Se oli hymy, jonka Tuomas oli oppinut ulkoa vuodessa. Hymy, joka alkoi silmistä ennen kuin saapui suuhun. Tämä harja toi minut tänne. Meidän pitää ostaa uusi. Tämä kelpaa vielä. Tuomas astui huoneeseen ja istui sohvalle Sannin viereen. Hän katseli, kun Sanni työskenteli. Syyskuun iltapäivän valo tulvi sisään ikkunoista, jotka avautuivat puutarhaan punaisine begonioineen. Hiljaisuus oli sellaista, joka suojaa, sellaista, jonka valitsee. Sanni, lakkasit kutsumasta itseäsi kotiapulaiseksi. Sanni pysäytti harjan, mietti sekunnin. Lakkasin. Miksi kutsut itseäsi nyt? Sanni katsoi häneen tummilla silmillä, joita Tuomas oli oppinut lukemaan, niiden kevyellä vakavuudella, syvyydellä, joka oli aina läsnä, vaikka hän hymyili. Kutsun itseäni joku, joka jäi, ja joku, joka sai sinutkin jäämään. Tuomas oli hiljaa ja teki sitten jotain, mitä hän oli unohtanut. Hän hymyili. Todellinen, kokonainen hymy, joka saavutti silmät ja pysyi siellä kauemmin kuin hän olisi uskonut mahdolliseksi 2 vuotta aiemmin. Sanni katsoi häntä hymyilevän ensimmäistä kertaa ja ajatteli, että kaikista asioista, joita hän oli kantanut mukanaan Pohjois-Karjalan maaseudulta,
Matiaksen tuska, Helsingin yksinäisyys, vuodet näkymätöntä työtä. Yksikään ei ollut painanut niin paljon, että se olisi estänyt häntä pääsemästä juuri tähän. Tälle sohvalle, tähän huoneeseen, ikkunoissaan kukkia, miehen viereen, joka oli oppinut taas, mitä on olla elossa. Ja jos olet päässyt tähän asti, tiedät, mitä tämä tarina tarkoittaa. Tiedät, että elämäsi tärkeimmät ihmiset saattavat joskus tulla tavoilla, joita et koskaan odottanut. Tiedät, että suru ja rakkaus voivat jakaa saman tilan tuhoamatta toisiaan. Tiedät, että jotkut parantumiset eivät tule lääkäreiltä tai rahasta tai mistään ostettavasta. Ne tulevat läsnäolosta, huolenpidosta, äänestä, joka laulaa hiljaa huoneessa, joka oli unohtanut, mitä ääni oli. Tykkää tästä videosta, tilaa kanava ja kommentoi kaupunkisi nimi alle. Haluan tietää, mistä näiden tarinoiden seuraajat tulevat, ja lähetä tämä video jollekulle, joka tarvitsee uskoa siihen, että asiat voivat muuttua. Koska ne voivat. Joskus ensimmäinen päivä on kaikki, mitä tarvitaan.